tuonne nuin. Mä oon kyllä niin käppyrä, että saapa nähdä. Koirulilla oli joku mieleenilmaus. Ja se vanhan letkun elvyttely ja tämmönen mömmeli, mutta mä nyt oon uuttakaan. En siinä älytä tilaa, kumkaan. Minä voi ollakin temppuja, kuinka se tehdään. Temppuja, kuinka se tehdään. Jaa, näin, tiiä. Saan siihen sanoa, vaikka se siihen. Siihen vain kuitenkin me. Kohta pääskö silloin pesää valaa? Niinhän ne on tehnyt. Tuolla ne näyttää lentelevän. Liiteristä tuolla Karjalajon puolella. Tää on tuo pikkusen pienempi kuin siinä vanhassa. Jopa nähdä saako tää pitää. Moi. Meneekö kurvaahan tuo tekee tuossa? Mut on toi keinoisikö se vielä syvemmän? Vähän jotenkin. No kyllä se on varmaan kiristi aika lintassa, se on kyllä siinä ollut. No ei, ei tämä nyt kyllä. Ei tämä kele. Mille sitä? Tämä nyt on, kun sinne on, kun termari on auki, niin silloinhan tämä linja on tarpeen, että jospa se siitä. Eikä irrottaa tosta vanhasta vesipumpusta tuo. Mennäpä se vain oli passi. Vähän nyt ei varsinaista kierre liimaa ole, mutta tänne oikein on muutakaan. Kokke. Sittenhän me tietää, voiko tätä käyttää myös tää. Se testi. Onko tommosesta orapin tiivisten liimasta mihinkään. Jos se kierteeseen sattuu tässä pitäähän, niin tehdään se onkin kovaa ainesta.
sitten on vähän, että laiskuutta, niin en viitsi lähteä kahtelle tämän parempia vehkeitä. Lähinnä siksi, ettei aina tarvitse olla kaikkia kelloja ja viheltimiä. Oi, siellä se on sekin. Oikein vihtinyt hakiakkaan, mutta täytyy olla. Mä oon sen verran tuoretta letkua tämä. Ei tarvitse panna tuota liimaa nyt sitten. Siirtää vähäksi aikaa kameralaturiin ja muihin hommiin. Vähän siivota tuota varastua tuossa. Ja no voisin mä nuo elvyttää vielä ton kiristäjä. Ja mä kahtelin tuossa toisen laturin, kun tässä on laturi rikki, mutta mä oon tuolla sähköisellä laturilla ladannut. Mutta niin on sitten olisin vaihtanut, mutta pikkusen vielä rakennella sitä, niin tuota jotakin suhua niin kokeessa, että tulee tuossa yksi kaveri hakkeen moottoria. Tarvita siivua, että saa sen tuolta varastosta pois, niin siirtyä kohta siihen homma. Samaa kun se olisi vain johonkin päin kiinni. Oho! Lähtikaa sitten terävien reunojen paittamaan oikein. Okay. Se kun saisi tuon voitteen meneen tuonne kierteeseen. Rupiaa pyöriin. No vähän se on. Ahas, puhut. Ja tuumaan. Sääpä se aika vai pyörittää. Liikkuu.
No joo, kyllä sitä. Tää yksitoikkoisuutta riittää.